Moi vaan kaikille ja tervetuloa mun uudelle videolle. Tänään me muovataan sokerimassasta juttuja. Jos joku on seuraillut mun videoita viime aikoina, niin me rikottiin siis uutiskynnys sillä From the Bushesin 100K sillä YouTubella, että sokeri niin kuin sillä koristeella. Ja mä laitoin sen sellaisen ryhmän Facebookissa, kun ei mennyt niinku Strömsössä. Ja sitten tykättiin ihan hirveästi siellä siinä ryhmässä. Ja sitten se pääsi maikkarille. Ja se vähän levisi se juttu niinku käsiin. Nyt me ollaan naurettu ihan tarpeeksi ja kaikkea sille koristeelle. Niin nyt on aika katsoa, että mitenkä huono mä oon tekemään näitä. Mulla on tässä 11 eri väristä sokerimassaa. Ja mä kysyin teiltä Instagramissa, että mitä te haluatte nähdä mun muovaavan. Niin kohta mä avaan ton kommenttiboksin tosta ja rupeen kattoo, että mitä te olette pyytänyt. Mä siirrän tän tarjottimen vähän sivummalle. Mulla on tommonen pahvin alusta, mikä on täysin sileä, ettei tuu mitään rypyjä tähän. No niin, tänne on tullut ihan mukavasti kommentteja. Aloitetaan jollain yksinkertaisella. Miksi tää on yhtään yksinkertaista? Mansikka! Mansikka kuulostaa aika yksinkertaiselta. Otetaan tätä punaista. Ja siinä mä haluan tummanvihreätä. Mulla on ihan mega pro meiningit, sillä mulla on 2 kameraa, että te näette myös vähän lähikuvaa. Katsotaan nyt miten tää onnistuu. Mä aloitan leikkaamalla tästä punaisesta palasen. Mitä sulaa heti mun käsiin? Miksi? Tässä on nyt tää meidän mansikan ahoutus. Nyt otetaan vähän sen tätä. Ja mitenhän mä tän teen? Otan tällä terävällä veitellä. Mimmonen kanssa on se mansikka, se on semmonen. Niin mä teen tästä nyt semmosia lehtiä. Mä nyt tiedän, että on näin niinku. Näin vaikeeta. Elikkä tästä mä yritän nyt vääntää tän mansikan kannan. Tää mansikka niinku sulaa. Mulla oli jotenkin korkeat odotukset mun niinku taidoilla. Siitä tuli ihan äärimmäisen niinku rumaa. Ja tää siis sulaa tää massa mun käsille. Ui! Ei raukka. Siitä tuli ihan äärettömän niinku rumaa. Mutta seuraava potilas. Koitetaan tehdä ruusu. Mennään niinku, we are going in, niinku big. Ja mennään isosti. Me yritetään tehdä nyt vaaleanpunainen ruusu. Kunnon pala. Vaivaa taikinaa. Vain jauhot pöllähtee. Nyt mulla on täällä tämmönen massapitko. Ja sit mä leikkaan tästä tämmösiä kolikoita. Sitten mulla on tällainen lusikka, missä on tosi lättänä tää pää, niin tällä näitä niin kun, näitä terälehtiä silleen lituskaksi. Teinköhän mä tästä liian. Ei! Se ei! Mä alan tykätä tästä mun tekniikasta, mitä mä käytän. Yritetään yhdistää näitä, eli aloitetaan niinku yhdellä ja mä rullaan tän niinku ruusun keskustaksi. Noniin. Hei, se oikeesti näyttää aika hyvältä. Huh! Who knew? Mitenkäs mä tän seuraavan laitan tähän? Siis oikeesti kattokaa. Se melkein onnistuu. Nyt mä lätkin tähän näitä ja mä pysäytän videon, jos mä mokaan jotakin. Siis mun mielestä me ollaan yhä ihan niinku in the business, että tää oikeesti. Upload me! Tää on siis yllättävän niinku. Mä oon oikeesti ihan aivan niinku super amazed, koska tässä on niinku lopputulos. Ja siis mä lupaan ja vannon, että mä en oo ikinä yrittänyt tehdä tällaisia. Mä oon taiteilija. Maker of the year. Nyt mä menen kattoo seuraavan. Mä oon aivan hiestä märkä taas. Siis miksi täällä on näin kuuma? Siis mä en käsitä. Kaktus. I like that one. Otan tästä. Mitähän mä muotin? Mä haluan semmoset, millä on semmoset kädet. Se kaktus. Haluan tehdä sinne kasvotkin.
Siellä tulee mun kaveri. Oi. Tää koon niinku määrittely on aika hankalaa itse asiassa. Siis tää on niin vetelää tää. Tungen tota tälle niinku tällä hammastikulla vähän tätä. That is one creepy cactus. Tää hulk. Joo. Change of plans. Mä olin pieni, meillä oli semmonen pallokaktus. Niin mä teen sen. Ottiks teistä kukaan sammakkoa? He. Ribbit. Onks tää se kaktus? Onks tää sammakko? Mä en tiedä mikä se on, mutta se ei haluis olla tässä. Tää on se kaktus. Täällä ne paikat. Paikat minne kaktuksen piikit voi mennä. Haluatko kertoa, mitä mä oon? Mitä? Haluatko kertoa, mitä mä oon muovaava? Ja mikä toi on? Niin. Nyt kyllä niinku... Tää on karvaselta reikäsieneltä. Mulla ei mitään hajua mikä tää. Se on kaktus. Miksi sillä on naama? Se on mun frendi. Se kaktususus oli niin hämmentä. Tää on jämä. Tainnutkaan olla ihan niin helppoa sen muovaamiksi. Ei, mut kato tuota ruusu. Oh my god, ootko tehnyt itse? On. Myös tänne. Mä katsotaan mitä Koda ajattelee siitä. Koda, this is your new friend. Koda syö. Seuraavaksi minä ajattelin tehdä sinut. Eli aloitetaan mustasta muovaaminen. Pitäisikö mun tehdä vaan se naama? Eikö mä yritän tehdä koko Kodakin. Joo. Se alkaa näyttää koiralta. Se oikeesti alkaa näyttää koiralta. Nyt vaan niinku pitää grindata tätä muottia. Tästä tulee Kodalle pienet kulmakarvat. Tai tommoset silmämerkit. Silmänvärin merkit. Sinne, ota se kieli sinne. Nyt on pakko yrittää. Siis... Eihän toi niinku Kodan naama näytä yhtään tuolta. Kodan naama on ihan super karvainen. Siis tästä olisi tullut parempi, jos mä olisin jaksanut tehdä näitä lonkeroita vaikka 50 niinku lisää. Noni. Siis niinku oikeesti. Kumpi on kumpi? Jaska on meidän viimeinen juttu. Nyt pehmitellään tätä. Ja siis Jaska! Siis niinku oikeesti täydellinen pökäle. Siis niinku voitteko suitsemaan taitava. Mä yritän tosissani ja mä haluan tehdä kolmiulotteisen Jaskan. Eli it is perfect! Okei, siitä tuli hyvä. Nyt mä leikkaan sille vielä suun. Joo. Mä sain tähän jonkinlaisen suun. Ja tässä on valmis Jaska. Ja mä oon tässäkin niin ylpeä. Siis oikeesti.
Eli tässä on nyt kaikki, mitä mä sain tänään aikaiseksi, kommentoi alle. Mistä sä tykkäsit eniten? Oikeasti kertoo mulle, että mikä ihme tää on. Näistä kahdesta mä oon niin erityisen ylpeä, että mä sain ne tehtyä. Ja no, ei toi kolakaan nyt niin ihan sysihuono oo. Ehkä tässä tekijässä vähän niin huomasi, että mitä olisi pitänyt tehdä toisin ja mitä ei olisi pitänyt tehdä ollenkaan. Mutta kertokaa ihmeessä, haluatteko te lisää tällaisia mulle ihan sikana sokerimassaa, te lähetitte ihan sikana ideoita, niin mulla olisi nyt ainekset ainakin tehdä näitä videoita vielä lisää. Ja joo, jos te ette ole lukenut sitä uutista, niin mä linkkaan vielä tänne alle, niin voitte käydä siellä katsomassa ehkä yhtä huonoa marsipaani koristettu nää, tai ehkä se oli parempi kuin nää. Tämä huijaa. Kiitos ihan sikana teille, että te ootte siellä, ja kiitos, että jaksoitte katsoa tämän videon, ja me nähdään kaikki mun seuraavalla videolla. Moi moi!